Kylväjän projektityö antaa muun muassa käsityökoulutusta kylänaisille. Näillä oppimillaan käsitöillä he voivat saada sitten vähän myyntituloa ja lisäansioita perheelleen. Opetamme heille neuletöitä ja virkkaustöitä, myöskin kirjontatöitä. Ne ovat yleensä kaikkein suositumpia. Ja muutamat tekevät solmintatöitä, makramekirjanmerkkejä. Ja muutamat naiset ovat oppineet tekemään palmunlehdistä punottuja ristejä kirjanmerkiksi. Useimmat näistä naisista eivät ole koskaan tehneet mitään hienompaa käsityötä. Monet eivät ole ehkä elämässään pitäneet neulaa ja lankaa käsissään aikaisemmin. Järjestämme täällä Utsjoelissa myöskin koulutusta ompelukoneen käytössä. Nuoret tytöt oppivat valmistamaan tavallisimpia vaatteita. Ja sitten joitakin tyttöjä vuosittain lähetetään myöskin ulkopuoliseen oppilaitokseen, jossa he käyvät 6 kuukauden jaksoissa erilaisia käsityökursseja, jotkut jopa yhteensä 1,5 vuotta. Ja saavat sillä tavalla sitten aika hyvän ammattitaidon niin, että joillekin tästä tulee myöskin ammatti. Pääkaupungissa Dhakassa on yksi käsityöliike, joka ottaa vastaan tilaamiaan käsityötuotteita. Ja sitten paljon menee myöskin matkailijoiden mukana Suomeen myytäväksi Kylväjän ja eri seurakuntien myyjäisissä. Käsitöillä naiset hankkivat perheineen lisätuloa ja tällä tavoin naiset ovat ostaneet itselleen vuohen tai lehmän tai vuokranneet peltoa, saaneet peltotilkustaan riisiä perheelleen ja vähitellen sitten varat karttuvat ja he voivat myöskin hankkia itselleen muita tuotteita, kuten peltikatto taloon, tukea lasten koulutukseen, opintoihin, hankkia vaatteita. Joku on jopa hankkinut miehensä käyttöön polkupyöräkärryn, jolla tämä sitten kuljettaa tavaroita ja hankkii sillä tavalla elantoa perheelleen. Ja näin nämä naiset oppivat itsenäisyyttä ja saavat kokea myöskin ulkopuolisten ja perheenjäsenten arvostusta, koska he tuovat paremmin oman panoksensa siihen perheen elatukseen. नमस्कार नमस्कार ভালো আছেন হ্যাঁ ঠিক আছে ভালো আছে তবে এটা একটু সোজা করতে হবে হ্যাঁ হয়তো মাঠের কাম আমি আর করি না এনে সিলাই টিলাই পালে Kuulun säästöryhmään. Säästöryhmän ja käsityöryhmän kautta voin ostaa vuohen. Olen köyhä nainen. Ajattelin, että jos saan tehdä käsitöitä, voin ansaita rahaa. En voi olla kodin ulkopuolella töissä, koska olen jo vanha. Rahalla toivon voivani ostaa kanoja, ankkoja ja lehmän ja vuohia. Olen innokas tekemään tätä työtä. তারপরে আমি সিলাই পেরেছি। তাই? হয়